Eli mun puolestani tervetuloa Ursan tämän syksyiseen ensimmäiseen esitelmätilaisuuteen, jossa turvavälit on todellakin helppo pitää. Tänä syksynä tosiaan kaikki esitelmät vedetään tämän tyyppisinä webinaareina, ainakin jos tämä nyt kohta alkava menee hyvin. Meillä on tässä tämän esitelmän jälkeen tulevissa esitelmissä on viime keväältä siirtyneet aiheet, eli 24.11. Tommi Tenkasen Ratkeaako pimeän aineen arvoitus ja 1.12. Erkki Kankareen esitelmä Betelgeusesta ja milloin se räjähtää supernovana. Mutta tänään me kuullaan eksoplaneetoista, lähdetään etsimään uutta maapalloa, koska yksi tosiaan eksoplaneetatutkimuksen johtotähdistä on ollut nimenomaan maapallon kaltaisten planeettojen etsiminen. Ja tässä vaiheessa tällaisia vieraita planeettoja on löydetty jo yli 4000, mutta suurin osa näistä on elämälle täysin sopimattomia. Mukana on parikymmentä sellaistakin planeetta, josta joku voisi olla maapallon serkku, jos ei suorastaan sisar, ja etsin tähän jatkuu. Mutta se, mikä meitä nyt kiinnostaa, on se, että mikä tarkalleen tekee planeetasta maapallon kaltaisen, minkälaisissa olosuhteissa niitä voi kehittyä, ja miten hyvin me voidaan tällä hetkellä ylipäätään tuntea sen katsomamme eksoplaneetan olosuhteet. Meidän puhujamme on juuri kirjoittanut tästä aiheesta kirjan Ursalle, ja sen nimi on Eksoplaneetat. Ja meidän puhujamme on professori, tähtitieteilijä ja palkittu tietokirjailija Heikki Oja. Tervetuloa. Heikki halusi kertoa lippiksensä tarinan, mutta sitä ennen, vielä ennen kuin päästään sut irti muistaessani, yleisölle tieto, miten voitte kysyä kysymyksiä täällä, esittää Heikille kysymyksiä. Täällä Zoomista löytyy tämmöinen Q&A-kuvake, kaksi puhekuplaa siellä. Kirjoittakaa sinne Heikille kysymyksiä, me käsitellään ne sitten esitelmän lopussa. Kiitos. Hyvä. Heikki, anna palaa. No niin, lähdetään liikkeelle. Hauska nähdä teidät siellä noin monilukuisina ruudun ääressä. No itse asiassa mä en näe teitä, mutta mä olen liimannut tähän tietokoneen kameran ympärille tämmöisen kuvan, jossa on hyvin innokkaan näköisiä opiskelijoita. Tämä on siitä hyvä, että ne on aivan yhtä innokkaan näköisinä, puhuinpa mä mitä potaskaa täällä tahansa, eivätkä nukahda kesken luennon niin kuin välillä oppitunneilla kävi. Eli toivottavasti olette siellä aivan yhtä innokkaan näköisiä kuin nuo kolme kaverusta, jotka tuossa katsovat tätä esitelmää hiljaisina. Tämä lippalakki piti esitellä, koska tämä on tämmöinen kotistudio. Eli me tehtiin kuukausi takaperin Juuso Pekkisen kanssa radiohaastattelu, ja Juuso halusi käydä läpi nämä erilaiset äänitysmahdollisuudet, mikä kuuluu hyvin ja mikä huonommin, ja kaikkein parhaaksi osoittautui tämä niin sanottu Pelle Peloton malli. Eli siinä on vanha mainoslippis, lippaan on tehty reikä, siitä tulee rautalanka, ja rautalangassa on vanhan puhelimen handsfreen mikrofoni. Näin se pysyy aina paikalla, vaikka mä vähän osun tässä ja heilun. Ja ainakin Juuso kehui, että äänentoisto oli erittäin hyvä. Tätä nyt siis tehdään kotoa. Tätä, niin kuin näette, ollaan täällä kotimaisemissa, Tammelassa, Forssan lähellä. Tuossa seinässä on täkäläisiä maisemia. Siellä on Kaukolanharjun näkymää ja naapuripitäjän Lopen vanha kirkko. Nyt me sitten siirrytään tähän varsinaiseen aiheeseen, eli eksoplaneettoihin. Katsotaan, toimiiko nämä nuolinapit niin kuin äsken toimi. Ei vielä. Pannaan sitten tästä eteenpäin. Kyllä se rupesi äsken toimimaan, kun kokeiltiin uudelleen. Tässä on juonena tässä esitelmässä semmoinen, että alkuun on pieni historiallinen katsaus. Kerrotaan eksoplaneettojen löytymisen
historiasta. Sen jälkeen käydään läpi tämmöiset kelvottomat planeetat, lähinnä siis elämälle kelvottomat planeetat. Sitten käydään läpi tämmöiselle elämälle epätodennäköisiä planeettoja, sitten mahdollisia planeettoja, no siitä eteenpäin ei päästäkään. Eli maapallon kaltaisia etsitään, mutta tällä hetkellä ei pystytä sanomaan tarkkaan, mitkä ovat maapallon kaltaisia ja mitkä eivät. Eli tämmöisiä mahdollisia sitten lopussa esitellään. Mutta ensin tämä historiaosuus, miten eksoplaneettojen tutkimus on oikein kehittynyt. Tämä alkoi ihan sattuman kautta vuonna 1992, jolloin Arecibon radioteleskooppia ruvettiin korjaamaan. Yksi toinen amerikkalainen teleskooppi oli romahtanut pari viikkoa aikaisemmin. Sitä varten kaikki nämä isot teleskoopit tarkistettiin, löytyykö metallin väsymiä niin kuin siinä yhdessä oli ollut. Ja Arecibosta löytyi ja sitä varten sen toiminta pysäytettiin. Se lukittiin yhteen asentoon, mutta kun maapallo pyörii, niin toki teleskoopin malja oli suunnattu avaruuteen, pyöri vaan maapallon mukana koko ajan. Sillä ei voinut tehdä niitä normaalia tutkimusohjelmia, mutta siellä oli tämmöinen puolalainen Alex Wolfson käyttöpäällikkönä sillä hetkellä, ja se käytti tätä huonosti toimivaa teleskooppia pulsareiden etsimiseen. Se keila kulki siellä avaruudessa ja hän etsi sieltä pulsareita, löysikin aika paljon, mutta varsinkin se yksi pulsari herätti hänen huomiotaan, koska se ei käyttäytynyt niin kuin muut, vaan se näytti niin kuin se olisi huojunut kulkiessaan. Eli sen sykkiminen vähän vaihteli. Pulsarithan on tämmöisiä pyöriviä neutroniitähtiä, sykkii tavattoman tarkasti samalla tavalla, melkein samalla tarkkuudella kuin maapallon parhaat atomikellot, mutta siinä esiintyi huojuntaa, ja se huojunta kertoo, että siellä on nyt jotain, joka heiluttaa tätä neutronitähteä. Eli hän tulkitsi sen niin, että siinä täytyy ympärillä olla pieniä kappaleita, jotka kiertää sitä ja heiluttaa kiertäessään. Vuoden verran se seurasi, sitten kun teleskooppi oli kunnossa, niin sitten jatkoi seuraamista, ja todella tuli siihen tulokseen, että siellä on kaksi suunnilleen maapallon kokoista planeettaa. Tässä on nyt sitten taiteilijan kuva siitä. Täällä on tämä neutronitähti, pulsari, joka syöksee tappavaa säteilyä ympärilleen. Ja siinä sitten planeettoja, yksi, kaksi, tässä alhaalla kolmas. Se löytyi myöhemmin tämä kolmas pienempi planeetta. Se ei paljon kuuta suurempi ole. Mutta tämä oli ihan ihmeellinen löytö. Tämmöisellä kuolleella tähdellä on planeettoja ja varmasti myös kuolleita planeettoja, koska se säteily on niin tappavaa siellä neutronitähden ympäristössä. Ne on toisen sukupolven planeettoja, kun tähti on luhistunut neutronitähdeksi. Siinä ulkokuoret pamahtaa taivaalle, mutta siinä on jäänyt selvästi näistä ulkokuorista semmoinen rengas, jossa on tiivistynyt planeettoja, ihan niin kuin auringon alkuaikoina planeetat tiivistyi auringon ympärille. Eli tämä oli omituinen löytö, mutta se oli alku eksoplaneettatutkimukselle. 3 vuotta myöhemmin, jälleen sattumalta, löydettiin ensimmäiset planeetat auringon kaltaiselta tähdeltä. Tässä oli taas semmoinen tarina, että Grenobleen Ranskaan valmistui uusi spektritutkimuslaite, jolla voitiin tutkia hyvin tarkkaan spektriviivoja, näitä alkuaineiden sormenjälkiä ja niiden liikettä. Ne liikkuu vähän, jos se säteilyä lähettävä kappale on liikkeessä. Siellä oli tutkijaryhmä, sveitsiläinen tutkijaryhmä, joka yritti nyt etsiä sitten eksoplaneettoja just siitä, että jos se näkee, että tähti heiluu edestakaisin, eli sen spektriviivat heiluu vähän edestakaisin, niin se kertoo, että siellä on joku kappale kiertämässä tätä tähteä, joka heiluttaa sitä. Eli siellä on planeetta. Ja nyt tämä professori antoi yhdelle opiskelijalle harjoitustehtävän. Sieltä oli saatu ensimmäistä dataa näistä todellisista tähdistä. Antoi tämmöisen datapaketin sille ja sanoi, että katsoppa, miten tämä toimisi. Että jos tuosta nyt pitäisi etsiä planeetta, niin koita saada sieltä se signaali esille.
No, opiskelija teki työtä käskettyä ja tuli seuraavana aamuna innoissaan sinne. Opettaja. Mä löysin sieltä planeetta. Se on melkein Jupiterin kokoinen, mutta sen kiertoaika on vain 4 päivää. Se opettaja, tai tämä professori, katteli sitä opiskelijaa, että otetaan nyt vähän rauhallisesti, että ei se nyt ihan näin helposti käyttää hommaa, että tarkistetaan tämä asia. Ne tarkisti vuoden ajan, kaikki oli kunnossa. Eli sieltä löytyi ensimmäinen planeetta auringon kaltaiselta tähdeltä. Sen kiertoaika oli 4 vuorokautta ja sen massa oli todella vähän Jupiteria pienempi. Eli se oli kokonaan uuden tyyppinen planeetta, jota ei edes olisi osattu etsiä, ellei nyt tämä opiskelija olisi ihan hassuja planeettoja ruvennut sieltä etsimään näin lyhyellä kiertoajalla. Amerikassahan oli käynnissä samaan aikaan samantapainen ohjelma, mutta se oli ohjelmoitu etsimään tämmöisiä kunnollisia planeettoja, eli jättiläisplaneettoja, joiden kiertoaika on nyt vähintään kuukausia tai vuosia. Mutta nyt kun siellä pantiin ohjelmat uusiksi, että etsittiin semmoisia, joiden kiertoaika voisi olla vain päiviä tai viikkoja, niin sieltä datasta löytyi heti 2-3 sellaista planeettaa. Eli siellä oli kyllä jo niitä löydetty, mutta ohjelmaa ei ollut ohjelmoitu järkevällä tavalla, jälkikäteen katsottuna järkevällä tavalla etsimään tämmöisiä lähellä tähtiä kiertäviä planeettoja. Eli tämä oli ihan yhtä odottamaton löytö. Sieltä löytyi kuumia Jupitereita, niin kuin näitä ruvettiin sanomaan, tämmöisiä planeettoja, jotka kulkee hyvin lähellä sitä emotähteä, ihan toisenlaista kuin täällä aurinkokunnassa. Tästä tämä alkoi. Näitä kuumia Jupitereita löydettiin ensiksi, koska ne on kaikkein helpoimmat löytää. Eli mitä isompi planeetta, sitä enemmän se heiluttaa keskustähteä, ja toisaalta mitä lyhempi kiertoaika, samoin sitä helpompi on löytää se, kun voidaan tehdä havaintoja näin usein. Mutta vähitellen tämä tarkkuus parani. Ensimmäiset supermaapallot löydettiin vuonna 2005 paikkeilla. Se oli taas odottamaton löytö. Se oli semmoinen planeettatyyppi, joita ei aurinkokunnasta tunneta. Eli sanotaan parista maapallonmassasta suunnilleen 10 maapallonmassaan. Täällähän ei ole mitään maapallon ja Neptunuksen ja Uranuksen välillä. Eli tämän yhden massan ja 15 maapallon massan välillä ei ole minkäänlaisia planeettoja, mutta muualla ne on tavallisia. Eli siinä näyttää olevan ihan jatkuva sarja näitä eri massaisia planeettoja. Aurinkokunnassa on vain aukko tämmöisten massojen kohdalla. Eli suuria maapalloja. Ja sitten noin vuonna 2010 löydettiin ensimmäiset maapallon koko luokkaa olevat planeetat. Silloin saatiin mukaan sitten jo satelliitit, jotka etsivät planeettoja. Ei enää tällä spektrin heilumismenetelmällä, jolla löydetään varsinkin suuria planeettoja, vaan semmoisella ylikulkumenetelmällä. Eli silloin kun planeetta kulkee emotähtensä edestä, niin se peittää pienen osan siitä emotähden valosta ja sen ylikulku voidaan nähdä. Siinä taas mitä suurempi planeetta, sitä parempi se on havaita, mutta myös pieniä planeettoja pystytään havaitsemaan, koska näiden fotometrien, näiden valomittareiden tarkkuus on erittäin hyvä, varsinkin kun ne saadaan kiertoradalle. Ensimmäiset pienet planeetat löytyi KOROT tekokuulla, tai satelliittihan se on nykyään tekokuun kuulemma vanhentunut termi. Satelliiteilla sitten tuli Kepler-satelliitti, amerikkalainen, ja tästä Kepleristähän tuli tämmöinen varsinainen työjuhta, joka toimi kymmenkunta vuotta, vuodesta 2009 vuoteen 2018 taisi olla, ja löysi sinä aikana 2-3 000 uutta planeettaa, niin pieniä kuin isojakin. Tässä on taiteilijan näkemys yhdestä planeetasta, joka löytyi vuonna 2016. Tämä tosin löytyi sillä spektri, ei kun kyllä se oli tämä sama ylikulkumenetelmä, mutta maapallon pinnalta. Maapallon pinnallakin on tämmöisiä kaukoputkia, jotka tutkii suurta määrää tähtiä, milloin joku heikkenee, siitä nähdään, että siellä jotain tapahtuu ja sitten voidaan tarkkailla sitä. Tässä tarkkailtiin belgialaisella kaukoputkella TRAPPIST-1 nimistä tähtiä ja sieltä löytyi peräti 7 suunnilleen maapallon
kokoista planeettaa yhden tähden ympäriltä. No se on kääpiötähti, ne on hyvin lähellä sitä tähteänsä. Se on semmoinen hyvin minikokoinen aurinkokunta. Vähän niin kuin Jupiterin kuujärjestelmän ja meidän aurinkokunnan välissä. Eli paljon Merkuriuksen sisäpuolella olisi näiden kaikkien planeettojen radat. Mutta tämmöisiä on viime aikoina löytynyt paljon. Eli kääpiötähdiltä löytyy planeettoja. Tässä on koko vertailua, mitä oikein ovat tähdet ja mitä ovat planeetat. Tuossa taustalla oikealla, siinä on meidän oma aurinkomme. Se on suuri, sanotaan normaalikokoinen tähti tai pääsarjan tähti. Mutta osoittautuu, että melkeinpä suurin osa tähdistä on paljon pienempiä, tämmöisiä kääpiötähtiä, niin kuin Trappist 1 tai Proxima Centauri, eli maapalloa, aurinkoa, lähin tähti, jolta löydettiin myös planeetta samoihin aikoihin, kun löydettiin Trappist 1 planeetat vuonna 2016. Eli nykyään etsitään hyvin paljon näiltä kääpiötähdiltä planeettoja. Se on helpompi löytää, koska kääpiötähti on helpompi heilutella ja niistä nähdään myös ne ylikulut helposti, koska ne kiertää niin lähellä tähteä nämä planeetat. Sitten tulee ruskeat kääpiöt, eli tämmöiset epäonnistuneet tähdet, voisi sanoa. Ne on planeettojen ja tähtien välimuoto, jotka ei ole oikein kumpiakaan. Ja sitten alkaa nämä varsinaiset planeetat, superjupiterit ja jupiterit. Nämä on kooltaan, no ei paljon kääpiötähtiä pienempiä, hyvin suuria planeettoja. Mutta sitten aletaan mennä näihin pienempiin planeettoihin, jääjättiläisiin, niin kuin Neptunukset, Neptunus, Uranus. Sitten tulee tämä välimuoto, supermaapallot ja mini-Neptunukset, joita ei täältä aurinkokunnasta tunneta ollenkaan. Ja sitten maapallon kokoiset planeetat. Nämä on nyt suunnilleen oikeassa suhteessa nämä erilaiset koot. Et pitäkää tämä mielessä, kun tuossa jatkossa näkyy näitä taiteilijoiden piirroksia. Siellä suunnilleen samankokoisia on kaikki planeetat, mutta todellisuudessa ne koko haitari on sitten tällainen. Sitten me käydään läpi näitä elämälle kelvottomia planeettoja. Ensin kaikki kaasujättiläiset, niin kuin Jupiter, ne on elämälle kelvottomia, koska niille ei ole kiinteää pintaa. Ne on syntyneet kaasuista. Auringon ympärillä oli silloin vähän kiinteitä aineita ja paljon kaasuja, kun planeetat syntyi. Ja nämä kaasuplaneetat oli niitä suurimpia, jotka keräsivät sitten sen kaasun itseensä. Sitä varten niitä sanotaan kaasujättiläisiksi, vaikka todellisuudessa niissä ei kauhean paljon kaasua, ne on enimmäkseen nestettä. Se koko sisäosa on nestemäinen. Se kaasu on tiivistynyt tämmöiseksi nykyään nestemäiseksi vedyksi, taikka sulaa metallimaista vetyä. Kyllä siellä sisällä on pieni kivi ja rautaydin, suunnilleen maapallon kokoinen, mutta sitten sen ulkopuolella on tätä erilaisia omituisia nesteitä. Siellä ei paljon elämää ole, ainakaan maapallon kaltaista elämää yhtään. Pinnalla on sitten kaasukehä kyllä, kaasumaista vetyä ja heliumia. Nämä on kelvottomia elämän kannalta, mutta tietysti niillä voi olla kuita, ihan niin kuin täällä aurinkokunnassa on. Me palataan näihin Jupiterin ja Saturnuksen kuihin, joissa elämää kyllä voisi sitten esiintyä. Seuraava ryhmä on nämä jääjättiläiset. Nämä on siis pienempiä, mutta siinä on samanlainen idea, että siellä on lähinnä nestemäistä tavaraa taas sisällä. Siellä on kivi ja rautaydin. Voi olla kiinteä tai voi olla nestettä. Sitten on jäistä muodostunut vaippa. Vesi, ammoniakki ja metaani jäitä. Mutta todellisuudessa nekin on hyvin omituisessa muodossa. Ne on lähinnä tämmöisiä veden ja jäiden eksoottisia muotoja, semmoista ionivettä, eli semmoista sähköä johtavaa vettä, jossa esiintyy virtauksia, ja vielä sitten syvemmällä semmoista
kokoon puristunutta superionivettä. No se on kovuudeltaan suunnilleen rautaa, että sitä nyt on vaikea nesteeksi mieltää. Mutta siellä on sitten kiinteämpi se rakenne, että siellä ei enää virtauksia esiinny. Sitä varten näillä on niin hassut ne magneettikentät, kun ne virtaukset esiintyy täällä lähellä pintaa, niin että se magneettikenttä on ihan vinksin vonksin. Sen keskipiste on täällä kaukana planeetan keskipisteestä ja suunta voi olla melkein mikä tahansa. Uranuksen ja Neptunuksen magneettikentät on hyvin hassuja. No päällä on sitten pilviverho ja kaasukehä. Tästäkään ei oikein elämän tyyssijaksi ole. Sitten lisää epäkelpoja planeettoja. Eli nyt päästään tämmöisiin maapallon kokoluokkiin tai supermaapallon kokoluokkiin, mutta taatusti erilaisiin planeettoihin kuin maapallo. Tämä oli yllätys, kun satelliitti löysi tämmöisen ensimmäisen planeetan, jonka kiertoaika oli vain päivän luokkaa. Eli kivinen planeetta ja kiertoaika päivän luokkaa. Siitä voidaan laskea sen pinnan lämpötila noin 2000 tai 3000 astetta. Ja se merkitsee sitä, että siellä täytyy olla sulaa se koko tähteä kohti kääntyvä pallonpuolisko. Nämä lyhyillä kiertoajoilla olevat planeetathan on semmoisia, että ne aina kääntää samanpuoleista tähteä kohti. Tätä sanotaan synkroniseksi pyörimiseksi. Täällä aurinkokunnassahan kuu pyörii synkronisesti, kääntää aina saman puolen maata kohti. Samoin Jupiterin nämä neljä suurta kuuta kääntää aina saman puolen Jupiteria kohti. Ja nyt kaikki nämä planeetat, jotka kiertää hyvin lähellä omaa tähteä, ne kääntää saman puolen sitä tähteä kohti. Ja se merkitsee sitä, että se tähdenpuoleinen pallonpuolisko on sulaa laavaa, mutta toisella puolella sitten on ikuinen yö. Siellä voi olla hyvinkin kylmä. Jos planeetalla ei ole ilmakehää, niin se toinen puoli voi olla sitten jäässä. Mutta suunnilleen tällainen on taiteilijan näkemys laavaplaneetasta. Tämä oli se Korot 7, kun se oli ensimmäinen. Samoin joku Kepler 10, muistaakseni oli samanlainen laavaplaneetta. Eli siellä on yhtäläinen laavajärvi, täysin pyöreä, hyvin tasainen ranta, koska se on aika tarkka se lämpötilan ero tässä. Sen mukaan, miten korkealta se aurinko tai tähti paistaa. Sitten on tämä hämärävyöhyke, jossa on varmaan näitä kraattereita. Ja sitten tulee tämä pimeä vyöhyke, jossa on mahdollisesti jäätikköä. Jos me hypätään sinne laavaplaneetan pinnalle, tämä taustakuva on nyt taiteilijan näkemystä laavaplaneetan pinnasta. Ja tässä itse kuvassa on sitten tutkijan näkemys laavaplaneetan läpileikkauksesta. Eli siellä on tämmöinen rauta, nikkeli, ydin niin kuin maapallolla ja kivi vaippa ympärillä. Mutta nyt se lämpötila saa aikaan sen, että tämä tähden puoleinen pallonpuolisko on kokonaan sulana. Siellä on se laavameri. Sen tyypillinen syvyys on tässä semmoinen 50 kilometriä. Tämä on nyt vähän liioiteltu tämä kuva. Mutta kuvittelette tähän nyt 50 kilometriä sulaa laavaa. Näissä lämpötiloissa sen laavan käyttäytyminen, viskositeetti, se sitkeys on suunnilleen sama kuin meren. Eli se on niin kuin vettä, mutta se on 50 kilometriä tuli kuumaa laavaa, siinä lainehtii. No ne laineet ei ole kauhean isoja, vaikka tuulet on kovia, koska se on niin paksua se neste, että ne on parin sentin korkuisia korkeintaan ne aallot, mitä täällä pinnalla esiintyy. Eli tässä taiteilija on vähän liian jyrkiksi piirrellyt näitä eroja. Ehkä tämä on nyt sieltä hämärävyöhykkeen reunalta. Eli tähti säteilee täältä ylhäältä, kuumentaa niin, että täällä haihtuu siitä pinnasta sulaa kiveä, tai siis höyrystynyttä kiveä, höyrystynyttä rautaa. Myrskytuulet kuljettaa sen aineen tänne sivulle päin. Näiden tuulten nopeus on laskujen mukaan noin 1000 metriä sekunnissa. Täällä nämä eiliset myrskytuulet maapallolla oli, tai täällä Suomessa oli tämmöinen 20 metriä sekunnissa, että
kerrotte sen nyt jollain isolla luvulla, niin pääset sinne 1000 metriin sekunnissa se myrskytuulen nopeudeksi. Se kuljettaa sitä tänne reunoille ja sitten täällä sulaa hiekkaa, sulaa rautaa, tiivistyy hiekaksi, raudaksi, rautanauloja ja hiekkaa sieltä sataa päähän, kun päästään tänne reunoille. Eli tämmöinen on tämä laavaplaneetan läpileikkaus. Saa olla aika hurjaa elämää, joka tuolla syntyy ja pystyy kehittymään. Ainakaan mikään maapallon kaltainen ei voi tuolla tulla toimeen. No en tiedä, mitä täällä jäätikköpuolella sitten. Jos siinä on ilmakehää, niin kuin jollain tämmöisellä laavaplaneetalla on, niin se tuuli kyllä kuljettaa lämmintä ilmaa tänne. Täällä ei välttämättä ole jäätä, vaan siellä voi olla sopivammat lämpötilat, mutta pimeää siellä on. Elämällä on vähän tukalaa olla. No nyt me siirrytään vähän kauemmaksi siitä tähdestä. Päästään aavikkoplaneettojen alueelle. Itse asiassa suurin osa näistä tähän mennessä löydetyistä kivisistä planeetoista on tämmöisiä aavikkoplaneettoja. Eli hyvin kuumia, hyvin kuivia ja todennäköisesti hyvin elottomia. No ehkä ei täysin elottomia. Te, jotka tieteisromaania luette, niin olette lukeneet Dyyni-kirjassa Arrakis-planeetasta. Siitä Dyynistähän on muuten tulossa uusi elokuva. Piti tulla jo tänä syksynä, mutta se on lykätty ensi vuoden puolelle, että ainakin se traileri on nähtävissä verkossa. Siinä kerrotaan semmoisesta aavikkoplaneetasta, jossa on suurin osa kuivaa, rutikuivaa erämaata. Vesi on siellä arvokasta, kun ihminen kuolee. Hänet kiiretetään ensimmäiseksi kuivaamoon, josta otetaan kaikki vesi talteen ja sitten omaiset saa haudattavakseen semmoisen kuivan mytyn, jossa on luita ja nahkoja. Tai jos joku vuodattaa yhden kyynelleen itkun merkiksi, niin sitä pidetään tosi pahana tuhlauksena. Eli siellä kaikki vesi otetaan talteen. Kyllähän täälläkin Merkurius on aavikkoplaneetti, jonka pinnalla lämpötila on paljon veden kiehumispisteen yläpuolella koko ajan päivällä useita satoja asteita. Mutta sielläkin on löydetty napa-alueilta vettä, niin kuin siellä Arrakis-planeetalla navoilla oli sen verran vettä, että ihminen pystyy just siellä tulemaan toimeen. No Merkuriuksessa ei ole ilmakehää, että siellä se toimeentulo on huonompaa. Mutta siis aavikkoplaneettoja on myös täällä meidän omassa aurinkokunnassa on näitä kuumia aavikkoplaneettoja, Merkurius esimerkiksi, Venuskin nykyään, taikka sitten kylmiä aavikkoplaneettoja tässä ulompana. Ja todella hypätään näiden suotuisien planeettojen ylitse ja päästään näihin kylmiin planeettoihin, eli jääplaneettoihin, jotka on taas tuolla vähän ulompana. Tässä välissä on nyt tämä yksi vyöhyke, jossa planeettoilla voi olla sopivat olosuhteet, tai ainakin vettä voi olla sulassa muodossa. Me päästään kohta näihin planeettoihin. Mutta nyt viime aikaan osoittautunut, että näiden jääplaneettojen sisällä voi olla vettä. Silloin kun mä opiskelin tähtitiedettä, niin jääplaneetat oli jäisiä, ne oli sulaa. Niissä ei ollut mitään sulaa, vaan ne oli jäätä kokonaan. Mutta nyt kun avaruusluotaimet on niitä tutkineet, niin on huomattu, että se jää vähän siinä heiluu, eli siellä alla on kuitenkin sulaa vettä. Ja teoreettiset laskut osoittaa, että melkein kaikissa näissä planeettojen jäisissä planeetoissa ja kuissa, siellä täytyy olla merta alla. Siellä on vettä. No minkälaisia nämä jääplaneetat, niiden meret sitten voisi olla. Tässä on pienikokoinen jääplaneetta. Aurinkokunnassa Europa, Enceladus, eli Jupiterin kuu, Saturnuksen kuu, on tämmöisiä pienikokoisia. Painovoima ei ole niin suuri, että siellä meren pohjalla muodostuisi jäätä, niin kuin kohta nähdään, että jos on suuri jääplaneetta, niin veden pohjalla on jäätä. Olennaista on se, että näissä se meren pohja on kiveä.
Eli siinä päällä on kilometreittäin jäätä, sitten on kymmeniä kilometrejä sulaa vettä, valtameri siellä jään alla, ja sitten tulee kivinen pohja. Ja tämä kivinen pohja on se olennainen asia elämän synnyn kannalta, koska nykyään pidetään mahdollisena, että tämmöisissä oloissakin voisi syntyä elämää. Enkeladuksen tapauksessa on nähty suihkuja sieltä etelänapa-alueelta. Sieltähän nousee tämmöisiä vesisuihkuja avaruuteen. Eli siellä on jossain kohdassa sulaa jäätä. Ja tämä on nyt todennäköinen läpileikkaus tästä enkeladuksesta. Siinä on 5 kilometriä, on tämän laskelman mukaan se jääkerros. Sitten noin 65 kilometriä syvä meri ja sitten pohjalla tulee kivi vastaan. Ja nyt tässä on olennaista tämä veden ja kiven väliset reaktiot, koska elämä tarvitsee syntyäkseen rakennusaineita, joita löytyy kivistä. Pelkästä jäästä ei löydy sellaisia rakennusaineita, mitä tarvitaan, mutta kivistä löytyy. Eli ajatus on se, että täällä meren pohjalla tapahtuu sellaisia reaktioita, joita on tapahtunut maapallon alkuaikoina, maapallon merten pohjalla tai sanotaan rannoilla, jossain lämpimässä lätäkössä, missä on vettä ja kiveä ja energiaa käytössä. Energiaa täällä ei tule valosta, niin kuin maapallolla tuli, ei salamoinnista, niin kuin maapallolla tuli, mutta sen sijaan siellä pohjalla voi olla lämpimiä lähteitä, niin kuin maapallon merien pohjalla on nykyään näitä kuumia savuttajia. Sieltä tulee lämpöä ja nehän on tämmöisiä elämän keitaita maapallon merien pohjalla. Ja nyt ideana on se, että täällä merien pohjalla voi olla vastaavia lämpimiä lähteitä. Nämä kuut, esimerkiksi Europa, Enceladus, ne kiertää sen verran lähellä tätä emoplaneettaansa, että niissä on hyvin voimakkaita vuorovesivoimia. Eli se planeetan vetovoima leipoo niitä, niin kuin taikina, että niiden muoto muuttuu koko ajan. Ja se merkitsee sitä, että niissä energiaa vapautuu sieltä kivisestä ytimestä. Voi siellä olla vähän radioaktiivisuutta vielä jäljellä sieltä synnyn alkuajoilta, mutta ennen kaikkea tämä vuorovesivoima leipoo koko ajan niihin lisää energiaa, joka saattaa vapautua sitten lämpiminä lähteenä siellä meren pohjalla. Ja silloin siinä on mahdollisuus elämän syntyyn. Mutta sitten kun mennään suurempiin kappaleihin, riittää jo tämmöinen Ganymedes, sehän on Merkuriuksen kokoinen, taitaa olla vähän isompikin. Siellä on tilanne toisenlainen. Siinä on kyllä jääkuori ja sitten alla sulaa valtameri. Mutta nyt se meri on niin syvä ja painovoima niin suuri, että sinne meren pohjalle muodostuu eksoottisia jäitä, tiheitä jäitä. Täällä maapallollahan tunnetaan vain tätä normaalia jäätä, samaa mitä te panette illalla grogilla, ei kun mehulla sinne juotte iltamehua, niin se on yhtä ja samaa jäätä, jota tässäkin on tämä koko jääkuori. Mutta sitten kun jäätä vettä puristaa tarpeeksi suureen paineeseen, jos maapallo olisi 100 kilometriä syvää merta, niin silloin siellä meren pohjalla muodostuisi jääkutosta, jääseiskaa. Jäällähän on pari kymmentä erilaista muotoa, joista moni on paljon vettä tiheämpää. Ja se merkitsee, että ne pysyy siellä pohjalla, kun ne kerran muodostuu sinne. Ja siihen ei tarvitse edes kylmää lämpötilaa. Täälläkin lämpötila nousee kyllä tänne sisäänpäin, mutta paine nousee vielä pahemmin ja sitä varten se vesi puristuu jääksi, joka on sitten tuolla vastassa. Meillä on nyt siinä valtameri, jossa on jäätä päällä, jäätä alla. Tämmöisessä tapauksessa ei odoteta, että elämää pääsisi muodostumaan. No nyt uutta maapalloa lähdetään etsimään, niin mitkä ne on maapallon edellytykset?
Tässä on eroteltu ne, mitä tällä hetkellä voidaan nähdä ja mitä tulevaisuudessa voidaan nähdä. Tällä hetkellä me nähdään suunnilleen planeetan koko ja massa. Koko nähdään esimerkiksi siitä ylikulun pituudesta, kuinka pitkäksi aikaa se peittää sitä tähden valoa. Ja kun tunnetaan kiertoaika, niin siitä tiedetään, kuinka suuri tämä planeetta on, siitä, siis sen peittymisen määrästä, kuinka paljon valoa peittyy. Jos se planeetan läpimitta on sadasosa tähden läpimitasta, niin silloin prosenttivalosta suunnilleen peittyy. Tai niin no joo. Eikö? No pinta-alojen suhteessa kuitenkin se peittyy se valo. Eli me nähdään se koko ja massa taas siitä, kuinka paljon se planeetta heiluttaa sitä tähteä. Ja lämpötila taas saadaan teoreettisen perusteen siitä, kuinka kaukana tähdestä tämä planeetta kiertää. Me pystytään laskemaan, paljonko tähti säteilee ja mikä on kiertävän planeetan lämpötila. Eli nämä asiat pystytään tällä hetkellä aika hyvin toteamaan. Mutta sitten, mitä tulevaisuudessa voidaan nähdä, ja jotka sitten määrittelisivät näitä uusia maapalloja, täytyy tässä vaiheessa sanoa, että ei yhtään sellaista tiedetä, koska me ei pystytä tarpeeksi tarkkaan mitään näkemään. Mutta siinä ei saa olla liian paljon vettä. Täällä aurinkokunnassahan nämä kaikki ulompana olevat jäiset maailmat, planeetat ja kuut, niissähän on vettä 10% siitä kokonaismassasta. Jos maapallossa olisi vettä 10%, maapallo olisi meriplaneetta. Siellä ei olisi maata näkyvissä missään, vaan siinä olisi kaikkialla satojen kilometrien paksuinen vesikerros. Sitä varten siinä ei saa olla liian paljon vettä tässä planeetassa. Tämä maapallon prosentin murto-osa on just passeli sille, että on vettä ja on maata. Mutta ei myöskään liian vähän vettä, muuten me saadaan näitä aavikkoplaneettoja, semmoisia dyyniplaneettoja tai merkuriuksia. Ja sitten tietysti täytyy saada sopiva ilmakehä, jossa on niitä elämälle sopivia aineita. Tällä hetkellä me tosin tiedetään, mitkä on maapallon elämälle sopivia, mutta mitkä on yleensä biologialle sopivia, siitähän meillä ei ole muuta kuin arvailua tällä hetkellä. Mutta jos me maapallon kaltaista etsitään, niin täytyisi olla suunnilleen samanlainen ilmakehä kuin maapallolla. Tämä lämpötila on erittäin tärkeä, koska jos vettä ei ole sulassa muodossa, ei voi olla myöskään maapallon kaltaista elämää. Jokaisen tähden ympärillä on semmoinen elämävyöhyke, jossa sitä sulaa vettä voi olla. Se ei ole kovin leviä välttämättä. Sopivan lämmin vyöhyke siinä välissä, sisäpuolella liian kuumaa, ulkona liian kylmää. Täällä aurinkokunnassa se raja tämän vihreän ja punaisen vyöhykkeen välillä menee jossain 0,95 AU:n kohdalla, eli kohta maapalloradan sisäpuolella. Venus on jo siellä liian kuumalla puolella tällä hetkellä. Ulompana se raja menee jossain 1,7 AU:n kohdalla, eli Mars on vielä tässä vihreällä vyöhykkeellä, ja sitten se raja on kohta sen takana, mutta Marsilla on niin ohut ilmakehä, että sitä varten se on aivan sillä rajoilla, pystyykö Marsissa tällä hetkellä olemaan elämää, tuskinpa pinnalla, ehkä siellä syvemmällä. Mutta Mars on voinut aikanaan olla tällä vihreällä vyöhykkeellä, elämän vyöhykkeellä, jos sillä on ollut tarpeeksi paksu ilmakehä ja tarpeeksi paljon vettä siellä pinnalla. Tässä on tämmöinen mutkikkaampi kaavio, joka kirjoitin lokakuun Tiede-lehteen artikkeli ja Tiede-lehden taiteilijan kanssa tehtiin sitten tämmöinen kuva, jossa on elämävyöhykkeen sijainti eri lämpöisillä tähdillä. Et siellä oikeassa yläreunassa tuolla on maapallo, eli tässä pystyakselilla on lämpötila. Maapallo on, kiertää aurinkoa, jonka lämpötila on täällä 5700 asteen paikkeilla. Tässä on sitten asteikkoa alaspäin, yhä kylmempiä kylmempiin, yhä pienempiä pienempiin kääpiötähtiin. Trappist 1 on täällä aivan alareunassa, lämpötila 2500 kelvinia suunnilleen.
vaaka-asteikolla menee etäisyys siitä tähdestä. Tämä ei ole tasavälein niin kuin tämä pystyasteikko, vaan tässä on niin sanottu logaritminen asteikko. Eli ykkönen on täällä, maapallon etäisyys, ja sitten 0,1 on tässä, 0,01 täällä, eli logaritminen asteikko. Mutta tähän on nyt saatu sitten tämä elämänvyöhyke erilaisilla tähdillä koko tältä pituudelta, missä tähtiä tunnetaan. Eli auringon kaltaiset tähdet täällä ylhäällä ja kääpiötähdet täällä alhaalla. Siellä löytyy näitä tuttuja planeettoja, Trappist 1, C, D ja E-planeetta, jotka on Trappist-tähden elämänvyöhykkeellä. Siinä oli kuva tästä vesipintaisesta planeetasta, jossa oli sitten jäätä reunoilla. Tässä on Proxima Centauri B, myöskin elämänvyöhykkeen reunalla. Sitten on näitä TESS on uusin satelliitti, joka siellä etsii tälläkin hetkellä planeettoja. Sitten Gliese luettelon planeettoja ja sitten näitä Keplerin planeettoja täällä yläreunassa. Lähinnä maapalloa sieltä Keplerin listoilta löytyy tämmöinen Kepler 452b, semmoinen planeetta. Se on aika paljon maapalloa suurempi, mutta se on suunnilleen samalla etäisyydellä, suunnilleen samanlainen lämpötila sillä keskustähdellä. Eli tämä on nyt tällä hetkellä se paras uusi maapallo, mikä meillä on. Mutta niin kuin tuosta äsken sanottiin, niin meillä ei ole mitään tietoa kuitenkaan sen olosuhteista, koska meillä ei ole tällä hetkellä tarpeeksi tarkkoja spektrejä, joista nähtäisi, minkälainen se ilmakehä on. Mutta nyt tähän samaan kuvaan piirretään tuommoinen yksi vaarallinen viiva. Eli tämä viiva on semmoinen, joka kertoo, miten planeetat jakautuu näihin synkronisesti kiertäviin, eli semmoisiin, jotka kääntää aina saman puolen tähteä kohti ja semmoisiin, jotka eivät käännä. Maapallo ja tämä Kepler 452b on tällä puolella viivaa, vielä joku Kepler 62f on tällä puolella, mutta sitten koko tämä puoli tästä kuviosta on semmoisia planeettoja, jotka kääntää saman puolen tähteä kohti. Eli kun planeetta on tarpeeksi lähellä tähteä, niin se lukkiutuu tämmöiseen synkroniseen pyörimiseen, eli se kääntää saman puolen tähteänsä kohti. Eli nyt vaikka tämmöinen Proxima Centauri tai Trappist 1d olisi kuinka maapallon kaltainen lämpötilaltaan, niin se, että se kääntää saman puolen tähteä kohti, merkitsee, että se ei missään tapauksessa ole olemukseltaan maapallon kaltainen, koska siellä aina on toinen puoli kuumana ja toinen kylmänä. Tässä on taiteilijan näkemys siitä, minkälainen voi olla tämmöinen synkronisesti pyörivä planeetta. Siinä on tämmöinen kolme yhdessä systeemi. Täällä on aavikkoplaneetta, täällä on jääplaneetta ja siinä välissä sitten on tämmöinen kaistale, hämärävyöhyke, ikuisen auringon nousun tai auringon laskun alue, jossa saattaa olla sulaa vettä. Se vesi voi sulaa täältä kylmältä puolelta, virtaa tästä läpi, haihtuu täällä ja menee taas takaisin. Siinä saa ihan mukavan aineen kiertokulun, veden kiertokulun, hyvin erilaisen kuin täällä maapallolla. Mutta että voiko tämmöisissä oloissa syntyä elämää, kehittyä elämää, pysyä elämää? Sitä ei kukaan tiedä. Sitten siirrytään näihin planeettoihin, jotka on veden peittämiä osittain tai kokonaan. Eli nyt aletaan lähestyä tätä maapallon tyyppiä. Maapallohan on semmoinen, jossa on vettä, maata ja jäätä, kaikkia kolmea siinä pinnalla. Tässä veden peittämät maailmat, jotka on ilmeisesti hyvin tavallisia täällä maailmankaikkeudessa, vaikkei semmoisia olekaan täällä aurinkokunnassa muuta kuin tämmöinen yksi osittain veden peittämä, tämä maapallo. Yleensä veden peittämissä maailmoissa meri on todella syvä niin, että se missään paikassa ei päästä maata näkyviin.
Mä katselin pari päivää sitten Interstellar-elokuvan, kun kirjoittelen tällä hetkellä taas Einsteinista ja mustista aukoista, niin tässä Interstellarissa on se Gargantua-aukko. Mutta sitä kiertää yksi semmoinen vesiplaneetta, jossa oli hurjia hyökyaaltoja sen mustan aukon takia. Mutta siis siinä, kun ne avaruuslentijät tuli sinne paikalle, ne hyppäsi siitä avaruusaluksestaan siihen veteen. Sitten ne kahlas siinä polvea myöten. Eli siinä oli ilmeisesti näiden filmintekijöiden idea, että se on kaikkialta kyllä veden peittämä, mutta se on kaikkialta 0,5 metriä syvää se vesi, että siinä pääsee kahlaamaan. Todellisuudessahan nämä veden peittämät maailmat on sitten syviä, eli siellä on satojen kilometrien verran vettä. Jos me Pluto tuotaisiin tuolta aurinkokunnan ulkolaidalta tänne sisäpuolelle ja sulatettaisiin siitä kaikki vedet, niin se olisi veden peittämä maailma, mutta veden syvyys on satoja kilometrejä, eli missään ei taatusti maata pääse näkemään, vaikka siellä olisi koviakin huippuja siellä pohjalla. Nämä veden peittämät maailmat voi jakaa nyt sen elämän suotuisuuden mukaan useaan ryhmään. Tässä on nyt kolme ryhmää, semmoisia, joissa on sulaa meri ja kivi pohjalla. Tämä on ok, tämä on hyvä, elämän kannalta suotuisa. Ja täällä on sitten taas tämä paha vaihtoehto. Meri kyllä pinnalla, mutta niin suuri planeetta, että painovoima puristaa meren siellä alla jääksi, jolloin siinä on meri päällä ja sitten on jää ja sitten vasta kivi. Eli siinä vesi ja kivi eivät kohtaa. Ja silloin se elämän synty on nykykäsityksen mukaan aika paljon vaikeampaa. Sieltä ei löydy niitä rakennusaineita, joita elämä tarvitsee. Mutta tässä on tämä välimuoto. Merta päällä, keskellä jäätä ja toinen meri täällä alla. Tämmöinen pystyy syntymään esimerkiksi hiilidioksidijäätä, jos muodostuu mereen. Se voi olla siinä keskellä paksuna 10 kilometrien kerroksena. Voi olla päällä satoja kilometriä vettä, sitten on jäätä ja sitten paksulti tai ohuelti vettä. Nyt voisi kuvitella, minkälaista elämä olisi täällä. Siellä on vettä ja kiveä. Ok, siellä voi olla kuumia lähteitä. Eli siellä olisi energiaa elämälle, rakennusaineita elämälle. Siinä muodostuisi aika jännä maailmankuva, jos ne yrittäisi muodostaa siitä kuvaa, minkälainen on maailmankaikkeus. Siinä on päällä tämmöinen sileä jääkuori. Alla on kyllä kalliota ja vettä. Ne voi uida tänne katolle. Eli siinä on maailmankaikkeuden katto tämmöistä jäätä. Se voisi olla aika ahdasta elämää. Tulee semmoinen klaustrofobinen olo, kun ajattelee, että siellä on jää päällä ja kivi alla ja siellä jotain elämää pitäisi olla. Mä en tiedä, pystyisikö siellä syntymään elämää. Ei ainakaan maapallon kaltaista. Eli nyt siirrytään vapaampiin maisemiin näihin maapallon sisäriin, joissa täytyy olla pinnalla vettä ja maata, niin kuin maapallon pinnalla oli. Jäästä ei ole niin väliä. Sitä voi olla tai olla olematta. Se ei elämän kannalta ole niin merkityksellistä, mutta nämä kaksi on vettä ja maata. Tässä kuvassa on stromatoliitteja. Nämä on ensimmäisiä elämän muotoja oikeastaan, joita maapallolta tunnetaan, semmoisia sinilevämattoja, joita muodostui noin 2,5 miljardia vuotta sitten maapallon pohjalle, kun tämmöiset leväkerääntymät muodostui paksuja kerroksia ja ne sitten kului vuosimiljardien kivettyivät ja kuluivat tämmöisiksi kivennäköisiksi lohkareiksi. Nämä on nykypäivän stromatoliitteja, joita Australian rannoilta saattaa löytyä. Eli täällä elämä pääsi maapallolla syntymään. Mutta nyt sitten, kun ruvetaan miettimään elämän merkkien näkymistä tähtien välisen etäisyyden yli. Tässä me katsotaan maapalloa tältä omasta aurinkokunnasta, Saturnuksen etäisyydeltä. Eli Cassini luotain kiertää Saturnusta ja ottaa kuvan maapallosta. No se on tuossa nuolen yläpään kohdalla,
mä en tiedä, miten tarkka teillä se ruutu on, mutta tuolla on pieni valopiste, joka on maapallo nähtynä Saturnuksen etäisyydeltä. Nyt meidän pitäisi nähdä tämä maapallo sitten paljon paljon kauempaa toisen tähden ympäriltä. Siinä vieressä on semmoinen hirvittävän kirkas tähti, joka lähettää säteilyä, johon tämä valo täysin hukkuu. Näiden kirkkauksien suhde on jotain 1:10 miljardiin, tämä tähden kirkkauden, tai planeetan kirkkauden ja tähden kirkkauden suhde. Eli sieltä pitäisi saada tämä maapallon valo erotetuksi, koska vasta sitten me pystytään näkemään sitä, onko siellä vettä, onko siellä happea, jos me saadaan se valo erilleen. Ja sitä varten tällä hetkellä me ei pystytä sanomaan mitään. Vaikka nähdään, että planeetta on kivinen, keskitiheys voidaan laskea sen koon ja massan mukaan. Nähdään, että se on kivinen, kiertää elämänvyöhykkeellä, mutta se on melkein se, mitä me pystytään näkemään. No nähdään, että onko se synkronisesti pyörivä vai ei, mutta ei pystytä sen ilmakehää lukemaan. Mutta kun 20-30 vuotta menee eteenpäin, sitten kun te katsojat siellä keksitte jonkun sopivan menetelmän, rakennatte semmoisen tähtivarjostimen, joka lähetetään avaruusteleskoopin etupuolelle, semmoinen auringonkukan muotoinen varjostin, noin 100 kilometriä avaruusteleskoopin etupuolella. Se varjostin peittää tähden, mutta sitten siitä auringonkukan sakaroiden välistä pilkistää se planeetta. Ja sitten tämmöinen Hubble ja vähän isompi avaruusteleskooppi. Silloin pystytään näkemään sieltä se planeetta erikseen. Ja silloin pystytään kuvaamaan sen spektri ja etsimään sieltä niitä elämän merkkejä. No, tässä on nyt kuviteltu, että saatiin tähtivarjostin paikalleen, iso avaruusteleskooppi sinne, hyvä spektroskooppi perään ja otetaan spektri Proxima Centaurista, jonka pinnalla on samanlaista kuin maapallolla nykyään. No, se ei ole kovin todennäköistä, mutta se ei ole täysin mahdotonta, koska me ei tiedetä, minkälaista siellä Proxima B:nkään pinnalla on. Tässä taustalla on taiteilijan näkemystä siitä, kyllä siellä alhaalla on jotain utua selvästi näissä syvemmissä laaksoissa, eli siellä on jotain ilmakehää. Mehän tiedetään, että se lämpötila on lähellä sitä elämävyöhykettä. Siellä voi olla jotain. Me ei nähdä nyt näiden kallioiden taakse, jotka tässä alhaalla on. Ehkä siellä on joku lammikko, jossa ensimmäiset elämänmuodot kömpii just esiin. Mutta me nähdään se spektri tästä ilmakehästä. Ja silloin siellä spektrissä nähdään näitä elämän merkkejä. Ensinnäkin siellä on H2O, eli vettä löytyy siellä planeetalla. Sitten siellä on happea. Tässä on O2, eli happea, ja O3, otsonia. Ja sitten täällä infrapunaisessa päässä näkyy CH4, eli metaania. Ja nyt jos näkyy yhtä aikaa happea ja metaania, niiden elinaika täällä ilmakehässä on hyvin erilainen. Toinen pysyy hyvin kauan, toinen hyvin vähän aikaa. Se, että niitä nähdään paljon yhtä aikaa, on merkki siitä, että täällä koko ajan niitä syntyy lisää. Eli täällä on mahdollisesti elämää. Ja lisäksi sitten tällä kohdalla tässä spektrissä näkyy tämmöinen ohut ruskea viiva merkitty tuolle kohdalle. Se on niin sanottu punainen reuna, eli se kasvillisuuden merkki. Täällä maapallon spektrissä on tuolla kohdalla. No, nykytarkkuudella on vaikea nähdä mistään muusta planeetasta varmasti tuollaista. Sen enempää kuin näitä spektriviivojakaan, mutta todella muutama 10 vuotta menee eteenpäin, niin sitten ehkä päästään jotain tämän kaltaista, ei näin tarkkaan, mutta kuitenkin ensimmäisiä merkkejä. Mutta nyt tässä sitten siirrytään tiedosta uskon puolelle. Eli tämä on tämmöisen optimistisen eksoplaneettatutkijan huoneentaulu,
jossa sanotaan, että elämä maailmankaikkeudessa on yhtä luonnollinen ja monimuotoinen ilmiö kuin tähdet ja galaksit. Tämä joko on totta tai ei ole totta. Tutkijat eivät ole suinkaan kaikki samaa mieltä tästä asiasta. No, minä uskon, että näin on, ja uskon, että teidän elinaikana, jos ei minun elinaikana, löydetään jo joltain planeetalta merkit elämästä. Ei varmastikaan saada sieltä merkkejä miltään sivilisaatiolta, joka vilkuttaa, että hei, täällä me nyt ollaan, vaan nähdään todella jotain alkeellisen elämän merkkejä. Tämmöinen alkeellinen elämä on todennäköisesti se, jota ensimmäisenä löydetään. Ehkä ensimmäisten satojen, ensimmäisten tuhansien vuosien ajan löydetään pelkästään alkeellista elämää. Mutta tietysti siellä voi olla sitten seassa korkeampaakin elämää. Eli tässä oli tämä mun juttelutuokioni, ja nyt sitten Anne kai palaa taas kehiin takaisin, niin näkyy. Ja siellä saattaa olla jotain kysymyksiä tai juttelua tästä aiheesta. On muutamia kysymyksiä tullut, ja muistutan taas, että tuolla Zoom-ruudun alalaidassa on tuo Q&A, kaksi kysymystä tai tuollaista puhekuplaa. Sitä kautta voi kirjoitella, ja sinne tulikin heti taas jo uusi kysymys. Mä lähdetään käymään näitä, ja sitten jos tuntuu siltä, että haluatte ehdottomasti esittää sen nyt suullisesti tämän kysymyksen, niin voi nostaa kättä tuolla mitäköhän kautta täällä voi nostaa kättä. Muistaakseni teillä on siellä näkyy semmoinen kämmenen kuva myöskin siellä Zoom-ikkunan alalaidassa, niin otetaan sieltä sitten kysymyksiä, jos mikrofoni toimii, niin voidaan tehdä näin. Mutta ensimmäinen kysymys täällä on tullut tämmöinen, että tiedetäänkö, kuinka monta planeettaa Proxima Centauria kiertää? No, tämä Proxima Centaurihan on itse planeetta, tämmöinen vähän maapalloa suurempi planeetti, joka kiertää tätä, siis Proxima Centauri oli se tähti, jota kiertää Proxima Centauri B. Mä koko ajan puhuin äsken tästä B-planeetasta. Tällä hetkellä kai sieltä tunnetaan kaksi planeettaa, B- ja C-planeetta. C on vähän isompi ja vähän ulompana, mutta tämä B-planeetta on nyt siinä elämänvyöhykkeellä. Mutta kuinka paljon niitä kaiken kaikkiaan on, niin sitä ei tiedetä. Tällä hetkellä tunnetaan pari, mutta aurinkokunnat on aika moniplaneettaisia. Mä uskoisin, että sieltä löytyy kyllä näitä planeettoja lisää, kun aikaa vaan kuluu ja tarkkuutta saadaan havaintoihin. Mun tulee mieleen mainita tässä kohtaa, että kun Proxima Centauri on aurinkoa lähin tähti, mutta Proxima Centauri on osa sitten tällaista, mahdollisesti osa tällaista kolmoistähtiä. Siitä vissiin ollaan vähän epävarmoja, että kuuluuko se, niin kuin onko se sidottu tähän Alpha Centauriin. Mutta että Alpha Centauri, siellä on Alpha Centauri A ja Alpha Centauri B, ja muistanko oikein, että siitä B:tä myös on löydetty kiertämässä planeetta, tai ainakin epäily siitä. Joo, siis sieltä on löydetty ja kadotettu, eli toiset tutkijat väittävät, että ei sitä kuitenkaan ole. Eli mitään varmaa planeettaa sieltä ei ole löydetty, mutta ei ole mitenkään mahdotonta, että siellä olisi. Siinä on taas sama juttu, kun tarkkuus paranee, niin mä uskon, että sieltäkin löytyy kyllä planeettoja. Aivan. Ja mun pointti oli tässä se, että Alpha Centauri on melkein yhtä lähellä kuin Proxima Centauri, eli sieltä saattaa löytyä tällaisia lähiplaneettoja sieltäkin. Kyllä. Sitten on tämmöinen kysymys. Miten on saatu selville se, että planeetan sisus on metallia? Se on ihan tästä keskitiheydestä. Että jos me löydetään tuolta joltakin toiselta tähdeltä planeetta, jonka koko saadaan selville ja massa saadaan selville, ja sen tiheys on sanotaan 10 grammaa kuutiosenttimetrissä, niin tiedetään, että se on melkein kokonaan tai suurimmaksi osaksi metallia, koska mitään muuta se ei voi olla. Jossain tapauksessa on löydetty planeetta niin läheltä emotähteään, että kun on laskettu, että jos se olisi kiveä, niin se olisi repeytynyt rikki, ja siitä tiedetään, että sen täytyy olla metallia, joka on vahvempaa kuin kivi, koska se pysyy planeettana ehjänä noin lähellä tähteä. Et nämä on ne pari keinoa. Tavallisin on se tiheys tarpeeksi suuri, niin silloin siinä täytyy olla metallia sisällä. Jep. Sitten kaksoiskysymys. Olisiko eksoplaneetoille mitään mahdollisuutta matkustaa
kauanko matka lähimmälle potentiaaliselle planeetalle kestäisi? Tämä on semmoinen tulevaisuuden kysymys. Mahdollisuus aina on ja uskon, että tulevaisuudessa näitä matkoja tehdään, mutta se on kaukana, kaukana tulevaisuudessa. Satojen, ellei tuhansien vuosien päässä, ellei sitten keksi jotain semmoista madonkoloa, niin kuin tässä Interstellarissa. Siinähän painottiin toiseen galaksiin tuolta Saturnuksen läheltä noin vips vaan. Nykytekniikalla tämä veisi valolta menee 4 vuotta sinne Alpha Centauriin ja Proxima Centauriin. Ja jos otetaan jotkut aurinkopurjeet, niin kuin niitä on suunniteltu, niin silti puhutaan kymmenien tai satojen vuosien matkasta. Eli matka kestää järjettömän kauan nykytekniikalla, mutta te, jotka siellä olette katsomassa, te varmaan kehitätte parempaa tekniikkaa niin, että tämä matka-aika vähitellen lyhenee ja ehkä päästään lähettämään ehkä luotaimia alkuun ja sitten joskus lähtemään itsekin sinne matkalle. Eli sälytät duunin meille. Joo. No joo, nuorempi, joo, okay. Nuorempi sukupolvi saa hoitaa kyllä tämän homman. Selvä. Seuraava kysymys. Kuinka suuri paine Enceladuksen pohjalla on? Kuinka syvää merta se vastaa maapallolla, eli kuinka otolliset olosuhteet siellä olisi mahdolliselle elämälle? Nyt tuli vähän vaikea. Sehän on aika paljon pienempi kuin maapallo, eli se painovoima siellä on heikompi. Sitä varten siellä voi olla tämmöinen 65 kilometrin syvyinen meri ilman, että siellä tulee näitä paineista syntyviä muotoja vastaan. Mutta jos mä heitän arvauksen, niin se paine on samaa luokkaa kuin maapallon merien pohjalla. Eli onhan siellä painetta tietysti hyvin paljon, mutta paine sinällään ei kai ole este elämän syntymiselle, että maapallon merien pohjalla on painetta, mutta siellä on myös elämää. Jep. Seuraava kysymys. Mahdollisesti sanoitkin, mutta meni ohi. Mikä on siis maanpinnan merkitys elämän synnyssä? Se antaa ne rakennusaineet, tämä kiven merkitys yleensä. Kivestä saadaan ne rakennusaineet, joita elämä tarvitsee. Et jos me ruvetaan tekemään, siinähän tarvitaan hiiltä, fosforia, rikkiä, mitkä ne nyt tärkeimmät elämän rakennusaineet on, kemistit paremmin sen tietää, mutta niitä ei pelkästä jäästä saa irti, vaikka siellä pohjalla olisi paljonkin jäätä. Siinä tarvitaan kiveä, josta ne saadaan. Ja se on tämän maan ja veden yhtymäkohdan merkitys, että sieltä tulee ne rakennusaineet, joista elämä on saanut alkunsa. Okei. Sitten on tämmöinen Kaino toive. Voitko kertoa enemmän, mitä tiedetään K452b-planeetasta? Se on maapalloa suurempi. Se on tämmöinen supermaapallotyyppinen paremminkin, mutta se lämpötila on suunnilleen sama kuin maapallon pinnalla. Niin kuin näitte siinä elämävyöhykekaaviossa, se oli hyvin lähellä sitä maapalloa. Mutta sitten se loppu on pelkkää arvailua, koska nyt meiltä puuttuu se tieto. Siis myös tämä planeetan luonne on samantapainen, koska se keskitiheys saadaan selville siitä koosta ja massasta. Eli se on myös maapallon tapainen. Siellä on selvästikin kiveä ja syvällä sitten metallisydäntä. Mutta se, että onko siinä ilmakehää, kuinka paljon ilmakehää, onko siellä ehkä vettä pinnalla, sitä ei pysty yksinkertaisesti sanomaan tällä hetkellä. Se on pelkkää arvausta. Joo. Sitten kommentti. Eikös eksoplaneetoista ole saatu spektrejä hyödyntämällä planeetan peittymistä tähden taakse, jolloin tähden ja planeetan yhdistetystä spektristä voidaan vähentää tähden spektri? Tarkkuus ei taida olla kovin suuri vielä. Joo, tarkkuus ei ole suuri ja näitä spektrejä on saatu varmaan 100 planeetasta, mutta ne on kaikki tämmöistä Jupiterin kokoa. Eli tämmöisestä mitättömän pienestä planeetasta on hyvin vaikea saada spektriä, vaikka se valo loistaisi siellä takana. Sen sijaan se Jupiterin kokoisesta planeetasta
se valo kulkee siellä sen verran pitkän matkaa siinä suuren paksun kaasukehän läpi ja tulee sitten sieltä tänne. Siitä nähdään näitä tärkeimpiä spektriviivoja. Ei kovin monia alkuaineita pystytä tunnistamaan, mutta kuitenkin paljon paremmin kuin näistä pienistä planeetoista, jotka on tällä hetkellä vielä aika toivottomia tapauksia. Sitten täällä on tullut tämmöinen henkilökohtainen tervehdys ja tieto, että Eino rakastaa Vaaria. Voi kun hienoa. Eino tavattiin just pari viikkoa sitten ja me seikkailtiin täällä maalla Einon kanssa katsomassa, onko hiiren loukkuihin tullut hiiriä. Et moikka vaan. Yes. Sitten enemmän ehkä lähinnä pohdintaa kuin kysymys. Heikin miettiessä elämää syvällä merenpohjassa ja mahdollisten jääkerrosten alla, että siellä taitaa olla aika suojattuna kosmiselta säteilyltä. Siellä on täysin suojattuna kosmiselta säteilyltä. Mutta voidaan tietysti kuvitella, että joku meteoriitti sinne saattaisi tulla, jos se tippuu ensin sinne mereen se meteoriitti ja sitten painovoima vie sen läpi siitä jääkerroksesta. Eli sielläkin voi sataa kiviä taivaalta. Sitten kun se tulee sinne alareunaan, niin se putoaa sitten sinne ihmettelevien otusten päälle ja ne miettii, miten voi tulla taivaalta kiviä. Ihan niin kuin täällä maapallolla mietittiin aikanaan. Kaikelta ei olla suojassa. Ei olla, joo. Mä en tiedä, minkälaisen maailmankuva siitä pystyy muodostumaan. Tämmöinen jäinen katto maailmassa ja sieltä saattaa tulla kiviä läpi. Siitä, joo, kyllä. Kiehtovaa. Sitten tämmöinen vähän perustavanlaatuisempi kysymys painovoimasta. Mistä se muodostuu? Mikä vetää massaa keskustaan? No tämä on semmoinen, että mistä painovoima syntyy. Sitä Einsteinkin pohti, niin kuin nyt olen tässä puolen vuoden ajan Einsteinin ajatuksia voinut lueskella. Mutta se ilmeisesti johtuu vain tästä avaruuden kaareutumisesta, että massa pystyy panemaan avaruutta kallelleen niin, että kaikki liukuu sitten sitä massaa kohti. Newtonhan opetti, että massa vetää toista massaa puoleensa. Näin se näyttää olevan, mutta Einstein pisti vähän paremmaksi, että se johtuukin vain tästä aika-avaruuden kaareutumisesta niin, että kaikki liukuu niin kuin liukumäkeä vaan kohti tätä massaa. Mutta että miksi näin on, niin älkää kysykö, en minä tiedä. Hyvä. Onko arvioita, kuinka monen tähden jäänteistä maapallo koostuu? Hyvä kysymys. Ihan hyvä kysymys, joo. Arvioita ei ole, mutta niitä on varmaankin aika paljon, koska maailmankaikkeus oli ollut noin 10 miljardia, no sanotaan 8 miljardia vuotta olemassa, ennen kuin sitten joku pilvi täällä luhistui ja siitä pilvestä muodostui aurinko ja maapallo. Kuvittelisin, että satoja tai tuhansia tähtiä on räjähdellyt siinä ympärillä, luovuttanut ainetta tähän yhteen pilveen, josta sitten maapallokin on pienen osan saanut. Eli kyllä siellä on aika paljon tekijöitä siellä taustalla. Voiko planeetan ydin olla niin jäätävän radioaktiivinen, että se sulattaisi jäävaipan vedeksi ja planeetta voisi olla asumiskelpoinen sille, kuka säteilyä sietää? Kyllä se voisi olla, joo. Eli jos on tarpeeksi nuori planeetta, niin siihen jää tätä radioaktiivisuutta, jota siellä edellisten supernovien jäljiltä on siinä pilvessä. Maapallolta se on melkein häipynyt, täällä joku uraani ja torium vielä säteilee, mutta nuoressa planeetassa on paljon voimakkaampaa tämä. Eli kysyjä on ihan oikeassa, että on mahdollista, että tämä radioaktiivisen hajoamisen lämpö sulattaa jäätä, antaa sinne mahdollisuutta elämälle. Interstellar-elokuvassa planeettaa kiersi iso hyökyaalto. Voiko vesiplaneettoja kiertää ikuinen hyökyaalto kuun tai tähden toimesta? Joo, kyllä voi, jos se on tarpeeksi lähellä ja siinä on tarpeeksi iso vetovoima siinä vieressä. Että siinä Interstellarissa oli se Gargantua, supermassiivinen musta aukko siinä vieressä, jolla taatusti on tarpeeksi vetovoimaa. Tavallisen tähden ympärille ei varmasti niin suurta ole, mutta
arvelisin, että näillä synkronisesti pyörivillä pienillä planeetoilla, jotka on siellä tähden lähellä, varsinkin jos tähti on pyörii itse kovaa kyytiä, niin siinä kyllä vuorovesivoimat on hurjat ja vuorovesiaallot siellä pinnalla on hurjan kokoiset. En suosittelisi purjehdusretkeä tämmöisellä. Olisi hyvä surfata siellä. No joo, iso lauta vaan, niin miksei. Onko mahdollista, että maa olisikin ainoa planeetta, missä on elämää? Mahdollista tietysti. Mutta itse pitäisin sitä aika epätodennäköisinä, että koko maailmankaikkeudessa, jossa on pilvinpimein galaksia, jokaisessa galaksissa pilvinpimein planeettoja, olisi yksi ainoa, jolla elämä on syntynyt. Se ei oikein mun kallooni mahdu tämmöinen ajatus ollenkaan. Montako eksoplaneettaa on löydetty? Mulla ei sitä tarkkaa lukua. Se oli noin 4300 kappaletta pari viikkoa sitten, kun näin viimeksi sen tarkan luvun. Olikohan se nyt? Katsotaan. Mielestäni se oli exoplanet.eu, josta voi käydä tsekkaamassa kuuloisenkin. Se on exoplanet.eu. 4373 planeetta. No niin, melkein 4400 jo. Kyllä. No, hyvä. Sitten, miten paljon vettä käytännössä voi olla planeetalla, että siellä voisi olla niin sanotusti maapallon kaltaista vettä ja maata? Jos olen ymmärtänyt oikein, maapallolla vettä on vain noin 0,2%. Joo. Se ei kauhean paljon, sanotaan, jos prosentin ylikin menee, niin se vesikerros on aika paksu siinä päällä. Et jos on useita prosentteja, varsinkin 10%, niin mä pelkään, että siinä ei silloin kiveä kyllä pinnalla näy. Pohjalla saattaa olla, riippuu siitä vetovoimasta, kuinka paljon, miten suuri se planeetta on. Jos on tarpeeksi pieni planeetta, niin siellä voi olla kiveä pohjalle ja voi syntyä elämää sitten sinne meren pohjalle, mutta tämmöinen, jos on vettä ja maata pinnalla, niin sanoisin, että prosentin luokkaa on jo aika paha. Aika paha. Niin. Montako prosenttia tähdistä on suunnilleen ilman planeettoja tai planeettakuntia? Sanoisin, että se on hyvin pieni prosentti. Että tällä hetkellä kai, no mun arvaukseni on se, että muutama prosentti tähdistä on semmoisia, joilla ei ole planeettoja, mutta kaikilla muilla sitten on jonkunlaisia planeettoja. Että tämä planeettojen syntyminen on kerta kaikkiaan tähden synnyn yksi olennainen sivujuonne, että siinä ympärillä aina syntyy tämmöistä kiekkoa ja siihen kiekkoon syntyy planeettoja. Että siinä täytyy olla sitten aika erikoinen se tilanne, jossa ei ole jäänyt yhtään planeettaa sinne jäljelle. Ehkä jotkut hyvin lähekkäiset kaksoistähdet. Jotain katastrofaalista siinä on täytynyt tapahtua, jos ei ole yhtään planeettoja. Mites kaikkein massiivisimmat tähdet, jotka nykykäsityksen mukaan myöskin muodostuu aika nopeasti? Mä oon ollut itse siinä ymmärryksessä, että niiden muodostuminen tunnetaan verraten huonosti, ainakin verrattuna pienempi massaisiin tähtiin, että onko tietoa suurimassasten tähtien planeetoista ja niiden todennäköisyyksistä? Mä en tätä puolta edes muista, että luin kyllä aika paljon, mutta ei tämä varmaan tullut vastaan, että mitä suurikokoisimmille tähdille. Niillähän ne planeettien elinajat on lyhyet, koska ne tähdet räjähtää niin nopeasti supernovana, että se on planeetalla menoa sitten saman tien, kun se on syntynyt. Sitä varten niitä ei varmaankaan niin paljon tutkita. Planeetat on niin lyhytikäisiä. Jep. Onko sinulla mitään tiettyä planeettaa, jonka tutkimuksesta olet erityisen kiinnostunut? No kyllä mä tätä Proxima Centauri B:tä tietysti seuraan ja toivon, että siitä saataisiin
piankin lisää ja tarkempaa tietoa. Se on tämä maapalloa lähinnä oleva tunnettu planeetta ja voi olla, että siinä on jotain samaa sitten, kun sitä paremmin selvitetään. Löydettäisiin esimerkiksi vettä sieltä pinnalta, se olisi jo suuri asia. Lempiplaneetta. Joo. Toisen aurinkokunnan elämänvyöhykkeelle matkustamisaika on Heikin arvion mukaan satoja tai tuhansia vuosia. Minkähänlainen on ihminen perillä verrattuna lähtötilanteeseen? Jos sinne ihminen itse lähtee, niin mä luulen, että se pannaan syväjäädytykseen niin, että se herää kyllä melkein samanlaisena kuin lähdössä on. Mutta tietysti maapallolla kehitys siinä aikana on voinut mennä aika paljon vauhdikkaasti eteenpäin, että siellä jotkut seuraavien sukupolvien kaverit on jo odottamassa häntä, kun ne on keksineet paljon nopeamman tavan päästä sinne ja tervehtivät sitten vaaria vähän alentuvasti hymyilen, nytkö te vasta tulette perille? Sä puhut alkeiselämästä, eikö voisi olla myös maata kehittyneempää elämää? Voi hyvinkin olla, joo. Varsinkin sellaisilla planeetoilla, jotka on saaneet elää rauhassa pitempään kuin maapallo täällä. Mutta se on jo niin paljon vaikeampi asia tämä, sanotaan sivilisaatioiden esiintyminen, että se menee ihan pelkkien arvailujen puolille. Siitähän on puoleen ja toiseen arvailuja, kuinka paljon on sivilisaatioita, mikä on niiden elinikä. Mehän ei tiedetä, kuinka kauan ihmiskuntakaan täällä on olemassa. Aivan. No nyt on tämä kysymys tällaisesta hyvin lähellä tähteä kiertävästä planeetasta. Pysyykö siellä planeetan pimeällä puolella mahdollinen luotain pinnalla, jos kiertoaika tähden ympäri on 4 vuorokautta? Vauhti on kaiketi aika kova. Kyllä varmasti pysyy, että se keskipakoisvoima tai mikä se nyt onkaan, niin siitä ei varmasti tule ongelmaa, jos siihen kunnon planeetta on kerran muodostunut ihan siihen tähden lähelle. Pysyy kyllä jalat ihan tukevasti maassa. Kyllähän täälläkin... Planeetan vetovoima kuitenkin voittaa nämä keskipakoisvoimat tuollaisella etäisyydellä oikein hyvin. Maapallokin tässä menee 30 kilometriä sekunnissa, eikä se paljoa tukkaa tuiverra tässä, että hyvin Joo. pysyy kyydissä. Teoriassa eksoplaneettoja voitaisiin käsittääkseni tutkia gravitaatiolinssin avulla. Ymmärrän, että sellaisen niin sanottu rakentaminen olisi hyvin vaikeaa muun muassa siksi, että linssinä toimivan kappaleen tulisi olla juuri oikealla etäisyydellä sekä tarkkailtavasta kohteesta että havaitsijasta. Olisiko tällainen gravitaatiolinssi mahdollista toteuttaa joskus tulevaisuudessa? No itse asiassa gravitaatiolinssien avulla etsitään jo tällä hetkellä ja on löydettykin paljon planeettoja. Siinä ei ole ihmisen tekemä linssi, vaan siinä tutkitaan linnunradan keskustähtipilveä, jossa on miljoonia tähtiä. Aina linnunradan keskustan ja meidän välistä kulkee jollain etäisyydellä tähtiä ja jopa planeettoja, jotka vääristää tätä valoa, eli taittaa tätä valoa vähän syrjään. Ja näitä on löydetty kymmenittäin planeettoja tällä mikrolinssimenetelmällä. Ja nyt ihan tämä kokonainen seuraava avaruusteleskooppi, se Nancy Roman avaruusteleskooppi, joka lähtee ehkä 5 vuotta Webbin jälkeen, niin se aikoo tällä linssimenetelmällä etsiä ja löytää 1000 planeettoja. Eli ihan oikein oivallettu tämä kysymys, mutta siinä ei vaan ihmisen tekemä linssi tule kyseeseen, vaan se täytyy olla tämmöinen kaukainen luonnonlinssi, joka menee sattumalta siihen väliin. Tähän on jatkokysymys vielä, että olisiko tällaiseen systeemin avulla mahdollista saada teräviä kuvia eksoplaneetoista? Ei, terävyyteen siinä ei kyllä pääse, että se on joka tapauksessa erittäin huono se tarkkuus, mikä siinä saadaan. Siinä pystytään just määräämään kyllä sen planeetan massa, joka sieltä nähdään, jonkun verran kokoakin nähdään, mutta siihen se sitten jää, että ei minkäänlaisia pinnan piirteitä sillä menetelmällä kyllä saada. Siinä puhutaan niin pitkistä etäisyyksistä, että vasta sitten kun saadaan tämä tähtivarjostin ja spektrejä saadaan, niin silloin ruvetaan saamaan kyllä myös jonkunlaisia kuvia ehkä siitä pinnasta, jotain ainakin valojen
jakautumaan siellä. Kokeillaan tällaista live-kysymystä. Täällä on Joni Ronkainen viittaa. Mä annoin hänelle nyt mahdollisuuden puhua. Kysy vaan, Joni. Laita mikki päälle ja kysy. Joo, siinä näyttää olevan mykistettynä se mikki, eli siinä täytyisi Jonin painaa sitä unmute-nappia, vai mikä se nyt on siellä nurkassa. Joo, no odotetaan vielä hetkiä, jos ei. Mehän voidaan tässä tietysti, jos Joni odottaa hetken, niin otetaan tähän kysymys, jos saat sillä aikaa mikrofonin päälle, niin otetaan tässä yksi kysymys väliin. Miten tai mistä vesi muodostuu tai tulee planeetoille? Se on ihan tämmöistä normaalia tavaraa, jota muodostuu aurinkokunnan syntyessä. Eli siihen syntyvän auringon ympärille muodostuu semmoinen ainepilvi, jossa on vaikka mitä tavaraa. Siellä on vettä, siellä on hiiltä, siellä on kiveä, siellä on jäätä. Eli täältä se vesi tulee. Maapallolle se on tullut jostain vähän kauempaa, koska tässä maapallon etäisyydellä oli alkuun niin kuuma, että se oli vaikeaa veden muodostua, mutta jäätä muodostui kauempana ja ilmeisesti satoi sitten maapallolle niin, että tämä 0,2% tänne saatiin tavaraa. Junilla ei ole vielä mikki päällä, joten jatketaan näitä kirjallisia kysymyksiä sitten täällä. Onko tietoa, että miltä rakennuspohjalta on arveltu olevan muuta elämää? Pi-pohjaista on epäilty. Mikä planeetta on nyt elämän etsinnässä ykköskohteena? Joo, tämä elämän etsintähän tällä hetkellä rajoittuu aurinkokuntaan, koska kauempaa me ei ole mitään mahdollisuuksia edes nähdä niitä merkkejä. Mutta tällä hetkellä mä sanoisin, että Venus on melkein poissa laskuista, vaikka sieltä sitä fosfiinia mukaan löytyi. Mars on se, josta eniten tällä hetkellä jo ensi vuonna etsitään elämän merkkejä. Mutta sitten tulee nämä ulkoaurinkokunnan Europa. Sinne luotain varmasti lähetetään lähiaikoina. No oikeastaan nämä kaksi on ne seuraavat, joita tutkitaan tarkemmin. Hyvä. Entäs mitäs tämä, että näitä muu pohjaista kuin hiilipohjaista elämää? No joo, mä sanoisin, että täällä aurinkokunnassa tuskin, no niin, en mä tiedä asiasta suoraan sanottuna näistä eri pohjaisista elämistä muuta kuin sen, että varmaan syntyy jossain päin maailmankaikkeutta, mutta mä en rupea näistä pohtimaan. Että ne on toiset ihmiset, jotka tietää kemiaa sillä tavalla, että voivat niistä sanoa yhtään mitään. Mä uskon vaan sen, että elämä sinänsä on aika kekseliästä, eli sieltä tulee vastaan varmaan vaikka mitä, kun aikaa kuluu ja tietoa saadaan. Hyvä. Mitä mieltä olet Fermin paradoksista? Jossain tuolla universumissa täytyy olla jonkin tasoista elämää, mutta onko tämä elämä älyllistä? Joo, nämä on niitä pohdintoja, joita on puolin ja toisin esitetty, että en mä oikein osaa siitäkään olla sen kummemmin mitään mieltä. Se on tämmöinen uskon asia. Mä uskon, että siellä on paljon alkeellista elämää ja uskon siellä, että siellä on myös paljon tämmöistä korkeampaa elämää, mutta että voidaanko niihin saada yhteys joskus taikka ainakaan lähivuosisatoina, niin se on paljon vaikeampaa. Mä sanoisin, että tuhansista vuosista puhutaan tai pitemmistä ajoista, koska nämä tähtien väliset matkat on kerta kaikkiaan niin pitkät ja meillä ei nyt näitä madonreikiä ole. Ja sen verran, mitä nyt Einsteinia olen lueskellut viime aikoina, niin ei myöskään tule kovin helpolla. Onko linnunradalla jonkinlaista elämänvyöhykettä? Kuinka iso se on? Lähellä keskustaa olosuhteet taitavat olla aika epäedulliset elämän kehittymiselle. Joo, näistä on tutkimuksia näistä galaksien elämän vyöhykkeistä. Että toisella vyöhykkeellä on paremmat olosuhteet kuin toisella, mutta niitä mä en todella niin kuin tähän kirjaankaan en ottanut niistä, koska se on aika paljon tämmöistä spekulaatiota.
että mä en osaa niistä sanoa sen kummempaa. Sitten kysymys kuusta. Eräässä tuoreessa tiededokumentissa esitettiin, että kuu on ollut jossain vaiheessa kovin maankaltainen vettä ja ilmakehä. En kuitenkaan löytänyt asiasta mitään muuta tietoa. Mikä on Heikin näkemys tästä? Tähän eksoplaneettikirjaan mä tein sellaisen laatikon kuun synnystä, kun mä mietin, miten se olisi voinut tämmöisen synnyn jälkeen olla maankaltainen, niin mä en nyt oikein heti uskoisi, että se kovinkaan maankaltainen on ollut. Se on kuitenkin aika paljon pienempi massa. Tai jos siellä hetken aikaa on ollut jotain, niin ei kuitenkaan pitkiä aikoja, että mitään elämän tapasta olisi voinut syntyä. Mutta tämä on aika paljon uskon asia. Sitten meillä olisi täällä taas yksi käsi pystyssä, nimimerkki ET. Voi esittää kysymyksen. Siinä näyttää olevan taas se mikrofoni mykistetty. Joo, se pitäisi laittaa päälle ensin. Eli mä jouduin Annen kanssa jossain vaiheessa painamaan semmoista unmute-nappia, joka oli siellä vasemmassa alanurkassa ennen kuin sain tämän mikrofonin toimimaan. Mutta mä en tiedä, onko se kaikilla samalla tavalla. Joo. Annetaan hänenkin etsiä nyt vielä sitä unmute-nappia sieltä jonkun aikaa. Otetaan yksi kysymys ainakin tähän väliin vielä. Onko veden ja jään suhteella tai osuuksilla merkitystä elämän kannalta? Joo, ilman muuta sillä suhteella on merkitystä. Esimerkiksi Plutossa se suhde on tietysti paljon parempi. Se on enemmänkin tästä lämpötilasta nyt sitten kiinni. Et en mä tiedä, onko se suhde sinänsä merkityksellinen. Et se on se, kuinka paljon pinnalla on maata ja vettä. Ei se, että kuinka paljon siellä on jäätä ja vettä. Mutta en mä nyt heti osaa tohon sanoa. Se on vähän kimurantti juttu. Joo. Onko ET löytänyt mikrofoninsa? On vähän hiljaista vielä. Alan miettiä, että onko tässä jotain teknisiä, mutta kyllä pitäisi olla. Kyllä mä oon antanut luvan keskustella. Joku kertoo, että täällä ei näy unmute-nappia webinaaritilanteessa. Se on totta, mutta mä oon lähettänyt täältä tällaisen niin kuin pyynnön kyllä pistää sen puheen päälle ja se pitäisi toimia silloin, kun mä oon täältä lähettänyt pyynnön siihen ja antanut puheenvuoron, mutta toistaiseksi on vielä hiljaista. Jatketaan näitä kirjallisia kysymyksiä. Kerroit alussa pulsarista ja sitä kiertävistä planeetoista. Käsittääkseni pulsarit ovat supernovajäänteitä. Miten pulsarille on voinut jäädä planeettoja? Toisin sanoen, miksi ne eivät ole sinkoutuneet avaruuteen? Joo, siinä on luultavasti käynyt niin, että ne alkuperäiset planeetat on kyllä sinkoutuneet siinä räjähdyksessä avaruuteen, mutta tästä räjähdyksestä on jäänyt sen pyörivän pulsarin ympärille ainekiekko, ihan samoin kuin syntyvän auringon ympärille muodostuu ainekiekko, niin pulsarin ympärille on muodostunut ainekiekko siitä supernovan jäänteestä, joka siinä ympärillä on ollut. Ja tähän ainekiekkoon on syntynyt sitten seuraavan sukupolven planeettoja. Että edes tutkijat ei tiedä, minkä tyyppistä tavaraa siellä on, ne vaan tietää, että se massa on samaa luokkaa kuin maapallon massa, mutta minkälaista ainetta siinä olisi voinut syntyä. Mä luulisin, että se voi olla kyllä aika tavalla samanlaista tavaraa kuin täälläkin aurinkokunnassa, mutta ei varmastikaan elämää sitten siellä pääse kehittymään. Sitten kysymys 11-vuotiaalta Jerryltä. Kuinka monta tähteä on linnunradalla? Paljain silmin niitä kai näkee noin 3000. Yhdellä kertaa parhaissa olosuhteissa, mutta sitten jos kokonaismäärää lasketaan tässä linnunradassa, jos otetaan isot kaukoputket avuksi ja ruvetaan tutkimaan sieltä näiden näkyvien tähtien välistä, niin
siellä on niin kuin maitoa, niin kuin se englanniksi on nimi maitotie, että se on kaadettu täyteen maitoa, siellä on tähtiä hyvin tiheässä. Mikähän se tämänhetkinen, onko 400 miljardia, ehkä Anne paremmin on seurannut tätä, että kuinka paljon arvioidaan olevan tähtiä linnunradassa, mutta suuruusluokka on kuitenkin satoja miljardeja. 100-400 on se aika yleinen arvio, minkä kuulee. Joo. 100-400 miljardia siis. Maasta on lähtenyt radioaaltoja satakunta vuotta. Onko nykytietämyksen mukaan mitään mahdollisuutta tuolla etäisyydellä? Onko nykytietämyksen mukaan mitään mahdollisuutta, että sillä etäisyydellä olisi edes teoriassa elämää, eli läheisimmän 100 valovuoden sisällä? On ilman muuta, että siellä on näitä ihan hyviä tähtiä. Monia näitä eksoplaneetteja on tämän 100 valovuoden rajan sisäpuolella, että jos siellä joku on kuuntelemassa, niin on saattanut tietysti kuulla jo nämä merkit. Mutta sitten kun hän lähettää ne takaisinpäin, niin me joudutaan nyt odottaa taas sitten melkein 100 vuotta ennen kuin hänen merkkinsä tulee tänne päin, että tämä tähtien väliset puhelut on tämmöistä vähän hidasta asiaa. Jep. Millaiset vuorovesivoimat on planeetoilla, joilla on useita kuita? Pystytäänkö niitä laskemaan miten tarkkaan? Joo, kuuta aiheuttaa ilman muuta planeettoihin vuorovesivoimia, ja se pystytään aika tarkkaan laskemaan, jos tiedetään kuun massa ja etäisyys. Tiedetään se planeetan oma koko. Siitä pystytään laskemaan, minkälaiset vuorovesivoimat on. Et se vaikuttaa kyllä kaikilla planeetoilla, joilla vain kuita on, tai jotka itse kiertää tähtiä, että nämä vuorovesivoimat johtuu vain, että siinä on massoja lähettyvillä. Jep. Lämpötilan suhteen vihreä vyöhyke aurinkokunnassamme on 0,9-7 maan etäisyyttä. Tässä on ehkä joku virhe, mutta joka tapauksessa. Mikä 1,7, joo. Mikä on ilmakehän suhteen vihreän vyöhykkeen etäisyyshaitari? En ole ihan varma. Joo, mä en olekaan ihan varma, mitä se tarkoittaa, mutta jos ajatellaan, että planeetalla on tämmöinen maankaltainen ilmakehä, niin millä etäisyydellä siellä voisi olla elämää? Ja se ei ole kauhean paljon iso, ei ole suurtakaan haarukkaa tässä molemmin puolin. Sillä jos mennään Marsin etäisyydelle, niin siellä, no joo, jos olisi maankaltainen ilmakehä, niin miksei, kyllä siellä voisi olla elämää, mutta se ilmakehä ei vaan pysy siellä pitkiä aikoja Marsin kokoisilla kappaleilla. Et siinä on niin monta muuttuvaa tekijää, että siinä täytyy tietää näitä planeettojen massoja ja lämpötiloja ja ilmakehää, että ne kaikki pystyy laskemaan. Miksi eksoplaneettojen etsiminen ja tutkiminen on tärkeää? Onko tärkein syy esimerkiksi maapallon kaltaisten planeettojen löytyminen tai ylipäätään maailmankaikkeuden ymmärtäminen? No se on ihmisen halu ymmärtää maailmankaikkeutta. Siitä se varmasti lähtee, mutta kyllähän tälle on sitten kehitetty, keksitty näitä hyviä perusteita, että mitä enemmän me tutkitaan näitä muita aurinkokuntia, sitä paremmin me saadaan yleistä tietoa aurinkokuntien synnystä, ja se taas auttaa meitä ymmärtämään tätä omaa aurinkokuntaa paremmin. Et sillä tavalla se eksoplaneettatutkimus heijastuu tänne aurinkokunnan tutkimiseen vähitellen, kun tietoa vaan kertyy. Mutta nämä on osittain tämmöisiä keksittyjä selityksiä, että tämmöinen pikkupojat haluaa leikkiä komeilla leluilla ja saada yhä uusia tietoja ja matkustaa yhä jännempiin paikkoihin. Minusta se on se idea siinä kuitenkin. Eikä vaan pojat tai pienet. Sanois muuta jo. Anteeksi nyt tytöt. Totta kai tytöt myös. Ja muut. Miten ja varustaisit Voyager-luotaimen, jos se lähetettäisiin nyt? No, ehkä mä tähän pysty paljonkaan sanomaan, että ne on toiset ihmiset, jotka suunnittelee näitä luotaimia. Tällä hetkellä suunnitellaan, sanotaan, Euroopan luotainta, joka lähtee, taitaa sekä amerikkalaiset että eurooppalaiset suunnitella, ja ne
panee sinne semmoisia laitteita, joilla pystytään tutkimaan sitten Euroopan pinnan orgaanisia aineita, jos siellä semmoisia on, Euroopan merta sieltä kiertoradalta ehkä jollain tutkalla. Osaavat varmasti keksiä semmoiset tähän hetkeen sopivat tutkimuslaitteet. Kysymys tynnyrin pohja alkaa vähitellen jo häämöttää, että on sinänsä hauskaa, näitä voi ottaa aika lailla tässä näin, mutta täällä on tämmöinen tarkentava kysymys. Eli Mars-planeetalle ei voida keinotekoisesti muodostaa ilmakehää, koska se ei siellä pysy, vaan mahdollinen eläminen tapahtuisi rakennetuissa kuplissa, kysymysmerkki. No joo, jos tarpeeksi paljon rahaa pantaisi Marsiin, niin se pystyttäisiin ehkä maantamaan, niin kuin sanotaan, eli muuttamaan maan kaltaiseksi aika pitkäksi aikaa, mutta se on täysin utopistinen tämmöinen mahdollisuus, koska se rahan määrä, joka sinne täytyisi syytää ja työn määrä on aivan semmoista luokkaa, että ei ole mitään mahdollisuuksia koskaan semmoista toteuttaa. Mutta teoriassa voidaan tietysti näitä laskelmia tehdä. Onko olemassa arvioita siitä, ovatko planeetat vai kuut keskimäärin todennäköisemmin sopivampia elämälle? Mä en muista, onko siitä suorastaan laskelmia, että tietysti kuita on enemmän kuin planeettoja, koska niin kuin aurinkokunnastakin nähdään, se planeetta ja kuitten suhde on aika paljon kuitten hyväksi ja todennäköisesti sama on muilla aurinkokunnilla. Että mä luulisin, että tämmöiset suuret kuut, joka kiertää sopivaa planeettaa, niin sieltä löytyy elämää ehkä useammin kuin sopivalta planeetalta itse. Täällä on tämmöinen huomautus ikään kuin tähän vielä, että miksi eksoplaneettojen tutkimus on tärkeää, että astronominen tutkimus edistää ihmiskunnan teknologista kehitystä ylipäätään. Joo, sitä se varmasti tekee, että se, mitä ne tälläkin hetkellä joutuu rakentamaan näitä laitteita, niin se on ihan huippua ja siitä tulee muillekin aloille ilman muuta hyötyä ajan myötä. Joo. Onko löydetty jo myös eksokuita? Mun tietääkseni ei ole varmistettua. Tuossa kirjassa puhutaan jostain todennäköisestä tai mahdollisesta, mutta en ole nähnyt, että olisi mitään varmaa tapausta. Mutta mä sanoisin, että se on ajan kysymys. Ei montakaan vuotta mene, kun löydetään sitten jo ensimmäinen varma eksokuu ja sitten kun tarkkuus paranee, niin yhä lisää. Onko mahdollista James Webb teleskoopilla jo mahdollista ottaa kuvaa suoraan eksoplaneetoista? No niithän on jo Hubblen avulla otettu joitain kuvia näistä kaukaisimmista ja suurimmista eksoplaneetoista ja Webbin avulla tämä ilman muuta paranee. Mutta se, että niissä näkyisi mitään muita yksityiskohtia kuin piste, niin sitä ei kyllä vielä Webbinkään avulla saada, koska ne on todella niin kaukana ja niin lähellä tätä emotähtiään. Onko löydetty viitteitä planeetoista lähimmistä galakseista? On joo, että nythän juuri oli, jota sanottiin ensimmäiseksi toisessa galaksissa olevaksi planeetaksi. Muistaakseni Andromedan galaksistakin aikanaan löydettiin mikrolinssimenetelmällä joku todennäköinen planeetta. Mutta siellä ei todella mikään muu keino kuin tämä gravitaatiolinssisysteemi, josta tässä oli aikaisemmin jo puhetta, niin se on aina, joka toimii näin pitkien matkojen ylitse. Tuossa kirjassahan puhutaan jostain kaukaisesta galaksista, jossa kvasaarin valo kulkee sen galaksin läpi ja sieltä röntgensäteilyn vilkkumisesta on voitu todeta, että se vilkkuminen on oikeanlaista vain silloin, kun siellä on vaikka kuinka paljon semmoisina vapaina vaeltavia planeettoja, eli semmoisia pieniä Marsin ja Jupiterin välillä olevia kappaleita, jotka on päässyt karkuun omasta aurinkokunnastaan. Että näitä sekä tähtiin sidottuja planeettoja että vapaita planeettoja on varmasti kaikissa galaksiissa aivan hurjia määriä. Käsitteletkö muuten näitä tällaisia vapaita planeettoja tässä sun kirjassa? Joo, siinä on oma lukunsa näille vapaille planeetoille, kyllä. Hyvä, ne on kiinnostavia.
Näyttäisi olevan viimeinen kysymyksemme. Onko maan kuu iso verrattuna muiden planeettojen kuihin? Kyllä se on täällä aurinkunnan piirissä. Suhde on hyvin suuri, mutta kaiken kaikkiaan sitten mä luulisin, että kyllä muualla tuolla avaruudessa muissa aurinkokunnissa on samanlaisia tapauksia, tavallaan kaksoisplaneettoja, jotka on muodostuneet siihen hyvin lähekkäin. Hyvä. Täällä on enää kiitoksia jäljellä runsaasti. Eli kiitokset Heikille, kiitokset kaikille kuulijoille ja vielä pienenä mainoksena tosiaan Heikin Exoplaneetat-kirja, joka tässä aivan tuoreeltaan ilmestyi, löytyy muun muassa Ursan verkkokaupasta. Eli näin pienenä iloisena mainospalana tässä sitten lopussa. Hankkikaa se. Hyvä. Runsaasti kiitoksia täällä, eli kiitokset tosiaan vielä. Ja me jatkamme 24. päivä marraskuuta Tommi Tenkasen ja Pimeän aineen kanssa. Kiitoksia kaikille. Hyvä. Moikka. Oli oikein hauska.